Seuraavaksi Rakennussummitissa puhumassa Entävision Oy:stä Tuomas Salmela, rakennusinsinööri ja kosteusvauriokohteen korjaussuunnittelija. Tervetuloa. Kiitos. Mistä me, Tuomas, tänään puhutaan? Puhutaan tänään tunnetuimmasta riskirakenteesta eli valesokkelista ja siihen liittyvistä asioista sekä korjaussuunnittelusta yleensä. No niin, kerrohan vähän omaa taustaa, että miten olet päätynyt tekemään tätä nykyistä työtä, missä sinä nyt olet? Joo, eli meillä on perheessä aina rakennettu ja korjattu ja sitä kautta on tullut sitten rakennusala tutuksi. Kesätöissä on pyöritty sitten rakennustyömailla ja tehty maalaustöitä ja rakennettu aitoja ja kengitetty seiniä ja tehty julkisivukorjauksia ja tämmöisiä. Ja sitten se rakennusala alkoi kiinnostamaan ja sitten on opiskellut itteni rakennusinsinööriksi ja sitten tähän ammattiin liittyviä pätevyyskoulutuksia sen lisäksi käynyt. Eli kosteusvaurion korjaussuunnittelijakoulutus sain sen valmiiksi tämän vuoden tammikuussa ja rakennusterveysasiantuntijaksi opiskelen tällä hetkellä. Joo. No mennään sitten itse aiheeseen, että valesokkelista puhutaan paljon julkisuudessa, mutta mikä oikeasti on valesokkeli? Valesokkeli, se on varmaan tuttu sana monelle, eli maallikkokin osaa yhdistää sen, että se liittyy rakennuksiin ja ehkä senkin, että se liittyy 70-80-luvulla rakennettujen talojen ulkoseinien alaosaan. Ja että se silloin on mahdollista, että sieltä saattaa tulla semmoisia hajuja sisäilmaa, mikä heikentää sisäilman laatua. Eli niitä löytyy omakotitaloista ja rivitaloista käytännössä? Kyllä niissä eniten, mutta myös vanhoista päiväkodeista, lähinnä puurunkoisista rakennuksista niitä voi löytyä. Joo. No onko sitten kaikki valesokkelit ihan rikki? Pitäisikö ne kaikki purkaa? Tiukka kysymys, mutta ei ne ole rikki kaikki valesokkelit. Että se riippuu tosi paljon siitä valesokkelin rakenteesta. Että valesokkeli ei ole aina samanlainen ja sen ulkokuori ei ole samanlainen ja se rakennuspaikka se vaihtelee. Ja että joskus olosuhteet voi olla siinä muuten niin hyvät, että jos se rakenne on valesokkeli, niin ei se vaurioidu pelkästään sen takia, että sillä on semmoinen nimi. Eli se on vaan mainita, että se on riskirakenne, että ei tarkoita, että se on automaattisesti rikki. Kyllä, sitä ei saa sekoittaa sitä sanaa riskirakenne siihen, että se olisi aina rikki, vaikka kuluisikin aikaa sillä rakennuksella. No mitä siihen kannattaisi tehdä, että voitaisiin todeta, että no onko se rikki vai ei, mistä se lähtee sen tutkiminen? No se ensimmäinen indikaattori monesti siitä on, että käyttäjät kokee tietynlaista hajua siinä huoneistossa. Sillä se monesti lähtee liikkeelle, että tässä saattaa olla jotain ongelmaa tässä rakennuksessa. Ja sitten jos huomataan, että siinä on valessokkelirakenne, niin se maallikkokin osaa jopa epäillä sitä, että se ongelma voi olla tuolla seinän alaosassa. Eli ensimmäinen steppi, millä lähdetään liikkeelle, on se, että tehdään kuntotutkimuksia siihen rakennukseen. Ei pelkästään valessokkeli, vaan otetaan aina rakennus kokonaisuutena huomioon. No, päästäänkin sitten suoraan siihen, että mitä on korjaussuunnittelu, että se lähtee ilmeisesti tutkimuksista ja miten se siitä sitten etenee. Kyllä, voitaisiin puhua kosteusvaurion korjaussuunnittelusta. Eli se lähtee liikkeelle kuntotutkimuksilla. Ilman kuntotutkimuksia ei voida tehdä korjaussuunnittelua. Tai se saattaa olla, että korjataan turhaan jotakin tiettyä rakennetta. Ja se riittävän hyvä kuntotutkimus, niin se on tosi hyvä pohja sitten sille korjaussuunnittelulle. Ja sitten mitä se korjaussuunnittelu on, niin se on yhteistyössä sen rakennuksen omistajan kanssa määritetyn tavoitetason saavuttamista punnitsemalla erilaisia korjausvaihtoehtoja. Korjaussuunnittelu saattaa olla joskus sellaista, että sillä haetaan 1 tai 2 vuodeksi lisää käyttöaikaa sille rakennukselle ennen kuin tehdään rakennukseen isompi korjaus. Silloin ne korjaustoimenpiteet on halvempia ja pienempiä. Eli tärkeintä on se, että tilaajan kanssa käydään keskustelua, että mitä sillä halutaan sillä korjauksella kautta suunnittelulla saavuttaa. Kyllä, se pitää tilaajien eli rakennuksen omistajien tiedostaa,
että he voivat tällä tavalla osallistua siihen, että onko se korjaus, kestääkö se sen vuoden vai kestääkö se 50 vuotta vai jotakin siltä väliltä. Eli jos on epäselvyyttä sen asian suhteen, niin lopputulos on todennäköisesti tilaajalle mysteeri, jos ei sitä ennakkoon käy keskustelua sitten. Kyllä, tietenkin osaava korjaussuunnittelija ottaa nämä asiat esille sinne tilaajalle ja kysyy mielipiteitä näihin, että ei se pelkästään ole sillä tilaajan harteilla, että kyllä niin kuin suunnittelijalla on vastuu tietenkin tämmöisistä asioista, se määrittelee niihin korjaussuunnitelmiin, että mikä sen suunniteltu käyttöikä on, se esiintyy sieltä. Mennään suunnitteluvaiheeseen. Siitä vähän, että mitä suunnitteluvaiheeseen itsessään kuuluu? Mitä kaikkea siinä huomioon? Suunnitellaanko siinä pelkästään se valesokkelin korjaus vai huomioiko siinä jotakin muutakin? Korjaussuunnittelija vastaa siitä, että siihen rakennukseen on tehty riittävät kuntotutkimukset. Eli suunnittelija ei voi aloittaa sitä työtä, jos ei ole tutkittu niitä rakenteita. Joo. Nyt kun on puhuttu valesokkelista, niin sen kuntotutkimukset on helppo määrittää rakennukseen, mutta se rakennus tulee tutkia kokonaisuutena. Eli jos me keskitytään pelkästään tuohon ulkoseinän alaossaan, niin siinä saattaa olla 3 metrin päässä joku väliseinä, mikä menee lattian alapuolelle, ja se voi olla jopa pahemmin vaurioitunut kuin se ulkoseinä. Ja sitten ylipäätään korjaussuunnittelussa pitää ottaa muitakin asioita huomioon, niin kuin rakennuksen ilmanvaihto. Se on tosi oleellinen tekijä siinä, että saadaan korjaukset onnistumaan ja saadaan se haluttu lopputulos sille työlle. Sitten myös tiedostaa se, että niitä ongelmia voi liittyä alapohjaan, välipohjaan, yläpohjaan, ulkoseinään, rakennuksen ulkopuolelle. Eli se havaitaan se syy, mistä se vaurio lähtenyt liikkeelle ja tietenkin poistetaan se vaurion aiheuttaja, ettei sitten korjata rakennetta ja se kohta vaurioituu uudestaan. Huomioonko suunnittelussa vaikka työmaa-aikaista pölyhallintaa, haitta-aineita, mikrobeja, mitä muita osa-alueita siinä voi myös olla tämmöisiä työmaa-aikaisia juttuja? Kyllä suunnittelussa otetaan kantaa myös näihin asioihin, että joskushan saattaa olla, että joku vaikka sairaalarakennus, siellä tehdään korjaustöitä, mutta siinä tehdään 10 metrin päässä, siinä on sitten tehdään leikkaustyötä ja sillä on potilas leikattavana, että siinä pitää huomioida se pölyosastointi on tosi tärkeää siinä, mikrobipurkutöissä, kaikki tämmöinen henkilökohtainen suojautuminen ja tämmöiset asiat, mitä luettelit tuossa, niin niihin otetaan korjaussuunnitelmissa kantaa, riippuen kohteesta, että ei pienessä omakotitalossa ole sitten niin paljon niitä huomioitavia asioita kuin vaikka jossakin haastavassa sairaalarakennuksessa tai koulussa. Kyllä. Jätteen käsittely varmaan yksi semmoinen, mikä on noussut niin kuin jatkuvasti pinnalle, että kun jätteen käsittely maksaa enempi ja enempi, niistä lajitellaan myös työmaalla. Sekin kuuluu todennäköisesti. Kyllä, ja se on kaikkien etu. Se on urakoitsijankin etu, että se säästää rahaa siinä, että se lajittelee jätteet siellä. Ja tietenkin kun vanhoja rakennuksia korjataan, niin siellä on haitta-aineita tulee usein vastaan. Eli siellä on asbestit ja pahit ja monia muita haitta-aineita sitten, mitkä pitää ennen sitä töiden aloitusta ja myös suunnitteluvaiheessa ottaa huomioon, että millä tavalla ne poistetaan ja ottaa kantaa siihen, millä tavalla se jätteen käsittely sitten tulee urakoitsijan hoitaa. No sitten vaikka laadunvarmistustoimenpiteisiin mennään, että meillähän on tietynlaisia tapoja varmistaa, että onko se laatu sitä, mitä me on haluttukin, niin miten se suunnittelussa otetaan huomioon? Joo, suunnittelija määrittää tämmöisissä kosteusvaurion korjaussuunnittelukohteissa, että mitkä ne on ne laadunvarmistustoimenpiteet siellä. Niin kun määritetään se, että kuinka kauan sen rakenteen tulee kestää, niin suunnittelija määrittelee sen, että millä se todetaan, että se korjaus on onnistunut ja millä sitten todetaan vaikka 5 vuoden päästä, että se korjaus pitää, tiivistykset pitää siellä, että siihen korjaussuunnittelussa otetaan kantaa. Ja samalla sitten, kun korjataan rakenteita tämmöisissä kohteissa, niin siinä sitten rakenteiden tiiveys on tosi oleellinen tekijä, niin suunnittelija määrää sinne tiiveystason, mihin sitten pyritään siinä korjauksessa. Ja tiivistyksiä tehdään niin kauan, että siihen tiiveystasoon päästään. Millä niitä tiiveyksiä voidaan tarkastella? Minkälaisia eri varmistustoimenpiteitä siihen on? Joo, siihen löytyy ihan tämmöinen perinteinen merkkisavu, eli laitetaan savua tuonne ja katsotaan mihin päin se liikkuu. Sillä voidaan todeta tämmöisiä
ilmavirtoja siellä rakenteissa. Sitten lämmityskauden aikaa lämpökamerakuvaus on tosi hyvä keino. Ja sitten myös merkkiainekoe on semmoinen tällä hetkellä yleisesti käytössä oleva laadunvarmistustapa, joka on tosi hyvä ja suositeltava tapa varmistaa se korjauksen onnistuvuus. Niin, eli käytännössä nykyään ei ehkä käytä sitä, että urakoitsija tulee vähän, että se ei ole riittävä laadunvarmistuskeino sitten se hajuaisti urakoitsijan osalta. Joo, se on ehkä vähän vanhentunutta juttua. Että hajuaistihan on hyvä aisti ja sitä voi kuntotutkimuksissakin käyttää yhtenä tapana, mutta korjausten onnistumisen arviointiin niin se ei ihan ole riittävä. No, miten se työmaa-aikainen suunnittelu? Tapahtuuko sitäkin vai onko se kaikki päätetty vain siellä toimistossa, että no näin se tehdään? Joo, semmoista tutkijaa ei vielä ole, kenellä olisi röntgenkatse, että se näkee tuonne rakenteiden sisälle, että sitä aina korjauskohteissa tulee yllätyksiä siinä työmaavaiheessa ja se on hyvä kiinnittää se korjaussuunnittelija myös siihen työmaavaiheeseen, että hänet saa tarvittaessa kiinni ja hän voi tarvittaessa käydä työmaalla. Koska saattaa olla, että kun me avataan seinää tästä, niin se on sitten 2 metrin päästä erilainen se rakenne siinä. Eli siinä tarvitaan sitten sen suunnittelijan mielipidettä ja semmoista ongelmanratkaisukykyä porukassa. Ja sitten semmoinen, että tehdään yhteistyössä näitä juttuja. Että kun siinä on tutkija, siinä on suunnittelija, siinä on tilaaja, siinä on urakoitsija, niin tehdään tiiminä niitä juttuja. Silloin tulee kaikista paras lopputulos sille työlle sitten. Niin, siinä ei laput korvilla mene, vaan joku urakoitsija sanotaan näin tai suunnittelee menee eteenpäin, että siinä niin halutaan yhdessä ratkaista se ongelma. Joo, jos se menee siihen, että siellä suunnittelija moittii, että onpa tutkittu tosi huonosti ja antaa tilaajalle sitten moitteita siitä ja sitten taas urakoitsija moitti, että onpa huonosti suunniteltu ja tuolleen, niin se ei oikein vie eteenpäin. Että ne on kaikista hedelmällisimpiä semmoiset projektit, missä tutkija ja suunnittelija saa olla yhdessä sitä heti alusta asti yhteistyössä. Ja suunnittelija voi ilmoittaa tutkijalle, että mä haluan tämmöiset tiedot siitä rakenteesta ja nämä mittaan ne, niin mä saan sitten valmiit. Saan sitten suunnitella sen helposti ja ei tarvitse lähteä enää uudestaan aukumaan niitä rakenteita sinne varmistaakseen joitakin asioita. Joo. No, tuossa mainitsit valvonnan, niin se varmaan kuuluu osittain myös suunnitteluun, että se valvonta tukee sitä suunnittelua myöskin osaltaan. Kyllä. Suunnittelija voi määrittää tiettyjä mallitöitä, mitä tehdään tämmöisissä korjauksissa. Ja hyvä tapa on ottaa sitten korjaustöille ihan ulkopuolinen valvoja, eli että se ei ole pelkästään sen urakoitsijan työnjohtajan harteilla se korjausten onnistuvuus, vaan siellä kävisi sitten ulkopuolinen valvoja, joka tarkistaa näitä töitä. Se ei ole semmoinen pakollinen eikä välttämättä hirveän yleinenkään tapa, paitsi taloyhtiöissä, asunto-osakeyhtiöissä siellä taloyhtiö monesti palkkaa valvojan sen vuoksi, että se vähentää sitten sen taloyhtiön hallituksen jäsenten vastuuta niistä korjauksista, niiden onnistuvuudesta. No, mennään sitten itse valesokkelin korjaussuunnitteluun, niin mitkä asiat siinä on taas tärkeitä, kun lähdetään tekemään sitä? Joo, tuossa aikaisemminkin oli puhetta siitä, että ilman tutkimuksia ei voi tehdä suunnitelmia. Eli riittävän pätevä kuntotutkija ja hyvä yhteistyö sitten tutkijan ja suunnittelijan välillä. Sitten kun sinne mennään tutkimaan rakenteita, jos siellä todetaan vaurioita, niin pitäisi todeta, että kuinka laajat on vauriot. Onko se koko talossa joku tietty, vaikka se valesokkelin vaurioitunut, vai onko se jossakin tietyssä kohdassa, missä on vaikka sadevesisyöksy, ohjaa vedet suoraan sinne seinän sisälle. Mutta siis käytännössä varmaan ajatuksena se, että aina kuitenkin haluttaisiin korjata kokonaisuuksia, että pienten osakorjausten tekeminen ei varmaan ole niin kuin pitkällä aikavälillä kenellekään kannattavaa. Ei se ole. Se riippuu tietenkin siitä rakenteesta, että jos on semmoinen selkeä vaikka kosteuslähde johonkin rakenteeseen, niin sitten se saattaa olla paikallinen vaurio. Mutta kun puhutaan valesokkelista, niin kyllä sen osakorjaamista pitää tarkasti miettiä, että onko se mahdollista. Sitten korjaussuunnittelun kannalta tärkeitä asioita ja että se korjausprosessi onnistuu, niin on se, että
tiedostetaan se, että mistä se on aiheutunut se vaurioituminen, mistä se tulee se vaikka kosteus sinne valesokkeliin. Että kun niitä voi olla niitä kosteuslähteitä niin monenlaisia, että se ei ole pelkästään siitä, että siellä on puu ja siellä alla ei ole kapilarikatkoa, vaan sitä kosteutta voi tulla vaikka tiiliverhoukseen. Tiiliverhous saattaa viistosatteella imeä vettä niin kuin pesusieni. Vesi valluu tiilen taustaa pitkin sokkelin pohjalle ja vaurioittaa. Diffuusiokosteutta voi tulla alapohjasta. Vaurioitumismekanismeja on siinä monia. Että kerron yhden esimerkin. Tuommoinen valesokkeli rivitalo tämmöisellä hiekkaharjulla. Oikein mallikkaat maanpinnan kallistukset rakennuksesta poispäin. Ja asunnossa haisee. Niin sitten lähdettiin tutkimaan, että kyllä tämä on vaurioitunut, tämä riskirakenne on käynyt toteen tavalla, että mistä se johtuu. Niin siellä oli vikana tuo viistosateella tiilimuuraukseen tullut sade ja kastellut sinne sitten seinäalausia ja ikkunapellit oli tasaiset, ne vuotaa sinne, että se voi niin kuin monesta paikasta tulla se kosteus ja sen tiedostaminen siinä, että kun korjataan, niin se on hyvä siinä tiedostaa sitten. No sitten jos käytännössä kun tulee tämmöinen, todetaan, että siellä on iso vaurio, niin varmaan sen vaurioalueen, vaikka valesokkelin osalta, niin siellä on tärkeää puhdistaa ne pinnat hyvin. Kyllä. Eli poistetaan sieltä kaikki ne vaurioitunut materiaali sieltä, mitä siellä havaitaankaan sitten purkutöiden jälkeen sokkelin pohjalta. Ja sitten puhistetaan ne pinnat. Tavallaan pyritään ottamaan kaikki mikrobit sieltä pois, mitä vaan saadaan, jyrsimällä pinnat sieltä. Ja sitten lähdetään siitä ihan puhtaalle pinnalle rakentamaan uutta rakennetta sillä tavalla, että sillä käytetään semmoisia ei niin kosteudelle herkkiä rakennusmateriaaleja. Niin käytännössä valesokkelin kengitys, kun lähdetään tekemään, niin sitä pyritään nostamaan sitä alaoihaspuuta huomattavasti korkeammalle. Kyllä, kun ne on aikaisemmin ollut siellä montussa ne villat ja puut ja mitä liian siellä on käytettykään, niin se monttu täytetään semmoisilla materiaaleilla, mitkä kestää kosteutta ja ne puuosat nousee sitten lattiapinnan tasolle. No miten puhistukseen? Monesti tulee ilmi, että desinfioija se rakenne. Mikä on nykykäytäntö? Käytetäänkö sitä enää? Onko se hyvä tapa? No desinfiointia ei oikein nykyään suosita sen vuoksi, että kun desinfioidaan pinnat, niin sieltä kuolee tiettyjä mikrobeita, mutta sinne saattaa jäädä sitten ne ärhäkimmät mikrobit ja niiden, sitten kun ne alkaa sillä aktivoitumaan, niin niiden aineenvaihdunta-tuotteet voi olla sitten aika vaikeita. Eli se desinfiointi ei ole semmoinen nykyään niin suosittu tämmöisissä korjauksissa. No nyt kun on pinnat puhistettu sieltä, niin onko olemassa erilaisia kengitystapoja vai onko olemassa vain se yksi ja ainut? Joo, se valesokkelin rakennetta, niitä on monenlaisia. Ne on melkein aina joka kohteessa erilaisia. Se vähän mitta muuttuu siinä, tai se vähän syvyys muuttuu, tai valesokkelin ulkokuori muuttuu, alapohja muuttuu. Siinä on tosi paljon tekijöitä, että ei ole vain yhtä tapaa, millä voidaan kengittää joka ikinen valesokkelin rakenne, vaan saattaa olla, että joku menetelmä se ei vaan mahu sinne montun pohjalle, tai sokkeli on harkkosokkeli ja siihen ei voi laittaa semmoisia vaikka pilarikenkiä, koska pitää jakaa sitä kuormaa sinne pohjalle. Niin se menetelmä, mitä käytetään, niin se pitää aina suunnitella siihen tiettyyn kohteeseen erikseen. Ja varmaan tilaajan kanssa käydään myös läpi, että onko heillä toiveita materiaalien suhteen tai muuta. Kyllä, yleensä siinä löytyy 2-3 tapaa, millä se rakenne voitaisiin sitten kengittää, niin niistä käydään sitten tilaajan kanssa keskustelua. No sitten varmaan tullaan rakenteen tiiveyteen, mistä on aikaisemminkin puhuttu, niin se määritellään, että tiivistystapa on vaikka tietynlainen, niin sillä voidaan saavuttaa tietynlainen tiiveysluokka ja muita. Onko näin? Joo, kyllä. Että rakenteen tiiveys tämmöisten kosteusvauriokorjausten jälkeen, niin se on yksi tärkeimmistä asioista. Eli tehdään se ulkokuori sillä tavalla tiiviiksi, että sisäilma pysyy sisäpuolella, puhas sisäilma, ja sitten ulkopuolella on sitten ne epäpuhtaudet, jos sinne semmoisia sattuu jäämään. Ja käytännössä onhan mahdollista, jos ajatellaan, että sulla on vaikka ajatus, että se kestää vaikka 5 vuotta se rakenne, niin se vaikuttaa varmaan tiiveyteenkin, että se tiiveys pitää olla parempi
jossa jätetään vaikka vauriorakenteeseen, kuin se, että se poistetaan se itse ongelma sieltä. Kyllä, just näin, että saattaa olla joskus semmoinen tilanne, että ei voida poistaa sitä vaikka hajun lähdettä jostakin rakenteesta. Semmoinen voi tulla eteen esimerkiksi suojelluissa rakennuksissa, että jos on vaikka rakennuksen ulkopuoli on suojeltu, sisäpuoli on suojeltu, niin ei saa tehdä mitään toimenpiteitä periaatteessa. Niin silloin pitää käyttää semmoisia vähän parempia tiivistystapoja. Ja tietenkin miettiä, suunnitella se tarkkaan se, ettei sillä tiivistyksellä aiheuteta haittaa sille rakenteelle. Että jos se aikaisemmin on toiminut niin ei sitten heikennetä sen rakenteen toimivuutta niillä tehtävillä toimenpiteillä. No miten käytännössä sitten ennen on tehty kengityksiä? Mikä se on se tapa ollut ennen ja mihin me ollaan menossa mahdollisesti? No ennen niitä on varmaan saatettu korjata takaisin valesokkelirakenteeksi. Eli poistetaan sieltä se vaurioitunut materiaali ja tehdään samanlaiseksi kuin se on ennen ollut. Sitten kun on alettu hoksaamaan, että ne pitää sieltä nostaa ylös, niin on käytetty harkkomuurausta sokkelin pohjalla. Sekin on vähän semmoinen vanhahtava tapa, että se saa lattiarajoista aika viileät, saattaa olla, että asumisviihtyvyys sitä kautta heikkenee. Niin nykyään sitten kiinnitetään paljon huomiota siihen, että siellä kuitenkin on lämmön eristettä siellä alapohjan ja ulkoseinän liitoksessa, ettei nurkat tunnu viileä. No onko ne tehty sitten ulko- vai sisäkautta aikaisemmin? Onko siinä erilaisia tapoja tehdä? Kyllä siinä on erilaisia tapoja tehdä. Että en osaa sanoa, miten on aikaisemmin tehty. Vanhoja hirsitalojahan kengitetään. Otetaan alimmat hirret pois ja korvataan uusilla. No sieltä se taitaa se termi olla tullutkin. Kyllä, sieltä se on peräisin se termi. Eli sitähän tehdään hirsitaloihin ja se kuuluu tavallaan matalalle perustettuihin hirsitaloihin, että se kuuluu välillä kengittää se alin hirsi sieltä pois. No tuossa tuli pohittua vähän eri kengitystapoja, tehdäänkö ulko- vai sisäkautta, niin onko sulla joku keissi, mikä on tehty vaikka ulkokautta? Joo, kyllä kengitys voidaan yleensä tehdä joko sisä- tai ulkokautta. Ja niissä on omat hyvät ja huonot puolensa niissä tavoissa. Ja kyllä minä suosin enemmän sisäkautta tehtävää kengitystä sen takia, että saadaan rakenteesta tehtyä tiiviit, joka oli se tärkeä pointti näissä sisäilmakorjauksissa. Mutta jos tehdään ulkokautta kengityskorjauksia, niin silloin siihen jää semmoisia kysymysmerkkejä, että saadaanko rakenteista riittävän tiiviit. Ja mulla on hyvä esimerkki. Tuossa oli rivitaloyhtiö, jossa oli 5 rivitaloa, että suhteellisen iso yhtiö, siinä oli 20 huoneistoa. Ja taloyhtiö sitten puntaroi näitä vaihtoehtoja, että kengitetäänkö ulkoa päin vai sisältä päin. Ja kerrottiin nämä hyödyt ja haitat siinä heille, ja ne otti semmoisen tietoisen riskin sitten, että kengitetään ulkokautta, mutta me tiedostetaan se, että sinne saattaa jäädä sitten hajuja, koska ei saa rakenteista tiiviitä. No korjaukset tehtiin kaikkiin taloihin, puotettiin tiilimuuraus pois ja laitettiin puu-ulkoverhous tilalle ja saatiin ongelman lähde poistettua, mutta ei saatu tiivistettyä rakenteita. Ja remontin jälkeen teetettiin sitten kysely käyttäjille ja 5 huoneistossa edelleen haisi. Ja taloyhtiö oli varautunut siihen, että he tekevät sitten niihin huoneistoihin sisäkautta vielä lisäkorjaukset ja saadaan rakenteista tiiviit. Tämmöinen on hyvä tiedostaa siinä, että mitkä näiden erot on. Tietenkin se on mukava ulkokautta kengityksessä, että siinä pystyy siinä huoneistossa tai talossa asumaan sitten remontin aikana, sitä ei tarvitse muuttaa pois. Joo, siinä varmaan saavutetaan muutakin synergiaa sitten, että voidaan vaikka muuttaa talon julkisivua tai jotakin muuta vastaavaa. Kyllä, sehän on hyvä asia siinä, että siinä saadaan talolle ihan kokonaan uusi ilme siinä, että jos ulkokautta kengitykset päätetään tehdä. No, jos mulla on vaikka 70-80-luvun talo, niin lyönkö mä paniikkinappulan pohjaan vai mitä mä teen sitten, jos mä tiedän, että mulla on tämmöinen riskirakenne? Ota puhelin kouraa ja soita semmoinen ammattimainen kuntotutkija sinne paikalle. Tai kysele vähän puhelimesta, mitä kannattaisi tehdä. Ja häneltä vähän kyselet neuvoa. Aluksi ei ole pakko lähteä tekemään heti kuntotutkimuksia, eli alkaa aukaisemaan rakenteita, vaan voit pyytää kuntotutkijan paikalle sinne ja kysyä, että mitä kannattaisi tehdä. Ja monesti tämmöisissä ongelmakohteissa niin on järkevää käyttää siihen muutama tunti aikaa, että mietitään, että mitähän tästä kannattaisi tutkia. Että onko se ongelma siellä valesokkelissa vai onko se ongelma jossakin muualla vai onko tässä useampia pikkuongelmia tässä talossa. Ilmanvaihot ja kaikki muut ottaa siinä mukaan. Niin tehdään tämmöinen tutkimussuunnitelma
Ja siinä määritetty, että montako avausta mihinkin kohtaan olisi hyvä tehdä, että saadaan riittävät kuntotutkimukset tehtyä. Silloin se lähtee oikeille raiteille se homma. Eli ennakoidaan, vaikka ei olisikaan mitään ongelmaa, niin tutkitaan, että no mikä se tilanne on täällä, että voidaanko me vaikka salaojitusta tekemällä vaikka salaojitus, nehän monesti puuttuu näistä, niin tekemällä se ennakkoon, niin voidaan estää se, että siellä ei tule hajuja, koska salaojituksen tekeminen siinä vaiheessa, kun siellä alkaa hajua jo sisätiloissa olla, niin on monesti niin kuin ongelmallinen, että se ei oikeastaan auta monesti mitään. Juuri näin, että salaoja ei hajuja poista, että se on siinä vaiheessa myöhäistä. Tietenkin se pihan muotoilu, salaojitus ja pihan kuivatusremontin teko, niin se on aina hyvä tämmöisissä kohteissa, jos ei vaikka salaojia ole. Että kyllä se hyvä pointti on, mutta jos siinä vaiheessa kun hajuja on, niin saattaa olla, että kumpikin, sekä kengitys että pihan salaojitus on aiheellista sitten. Jos sä kaipaat lisätietoa aiheesta, niin Entavision nettisivulta löytyy ja muun muassa Hometalkoot-sivulta löytyy lisää tietoa ja voi myös soittaakin varmaan Tuomakselle sitä. Kyllä, netistä löytyy yhteystiedot, niin ei muuta kuin puhelin kouraan tuossa. No niin, ringaling.